Vähän pohkeissa se, että painaa ja sitten eikö peliä viheletä poikki, nimittäin JIP osuu kiekkoon. Erikoinen tilanne, kun JIP osuu kiekkoon ja pelin annetaan edelleen vielä jatkua ja sitten laitetaan se. Oh! Tuliko sinne nyt vielä Marko Kauppiselle rangaistus? Heittääkö hän Marko Kauppisen ulos? Oho! No nyt oli kyllä aikamoinen temppu! Nyt oli kyllä aikamoinen temppu ja draama tähän otteluun. Jarno Heikkinen pistää Marko Kauppisen pihalle. No jo tulee Mikkeliin kyllä aikamoista säpinää.